Eli tässä tämä laser on ja 3. asento kiinni, 2. normaali valo, 1. strobo eli se vilkkuu. Ja kun laitetaan 1, tämä on automaattinen ilman musiikkia, se vilkkuu. Painetaan tästä napista, se sammuu, mutta laitetaan musiikki päälle, niin se alkaa toimimaan. Noin. Pannaan 2. asentoon ja laitetaan musiikki päälle, niin se ei vilku, vaan se vaihtaa kuviota. Nyt se on automaattinen vaihto sitten, niin se vaihtaa vaan kuviota tuossa. Sen olisi äskenkin pitänyt vaihtaa kuviota, mutta musiikki tuli sen verran hiljaisella. Eli se vaihtaa nyt automaattisesti kuviota, mutta se ei vilku. Eli asennossa 2. Ja tästä sitten saatetaan kuvion nopeutta säädettyä ja muuta. Ja 3. kiinni. Käyntiääni on, kuten kuulette, tämä on hiljainen. Tämä on hiljainen tämä ääni. Että ei niinku normaali DJ-valosta, niin voisin sanoa, koska olen DJ, että tämä on hiljaisempi kuin normaali valot. Tää ei ole iso kyllä. Mutta kyllä tää menee niinku jossain bileissä ja kotona. Että tähän hintaluokkaan nähden, niin hintalaatu on kyllä koodilla. Kiitos.